27 puolesta ja 21 vastaan. Oulun hiippakunnan piispa Olavi Rimpiläinen ei vieläkään näe oikeaksi vihkiä naista papiksi. Vasta aika näyttää, miten naispappeus toteutuu Oulun suunnalla. Keinoja löytyy, mutta... Paljon tulee riippumaan siitä, miten, missä hengessä nämä eri osapuolet nyt suhtautuvat toisiinsa ja tähän uudistukseen. Kirkolliskokous hyväksyi naispappeusratkaisun jälkeen lähes yksimielisesti sovintoa ja kirkon yhteyttä korostavan ponnen. Siinä luvataan naispappeuden vastustajille toimintavapaus vastaisuudessakin. Me emme kaikki osi ymmärrä, että miksi tämä on nyt näin, että pastorin virka on vain miehen virka. Siinä on eräältä osin niin kuin vaikea sitä ymmärtää, mutta se on luettava Raamatusta. Ja sitten yritettävä niin kuin miettiä, ehkä siinä on tämän luomiseen liittyvät asiat. Jumalan luomistyö, hän on korostanut erilaisuutta. Nainen on nainen ja mies on mies. Siinä on tämä Jumalan luomistyö erilaisuus. Ja nyt seurakunta on kuin perhe. Siinä on tämmöinen isän virka sitten. Joku toinen mies vielä. Jää hakemaan. Tarvitaan määrätietoista toimintaa, että saamme kaikkiin suuriin kaupunkeihin tällaiset jumalanpalvelusyhteisöt. Meillä alkaa kohta olla pappispula, ja varsinkin kun meidän piispamme eivät enää tunnu vihkivän vanhakantaisia luterilaisia pappeja. Meillä tulee nyt aivan polttavaksi tämä, että miten me saamme pappeja, mistä ja vihkimys, miten vihkimys. Järvellä nousi äkkiä ankara myrsky. Aallot löivät yli veneen, mutta Jeesus nukkui. Niin, kuinka huonosti onkaan opetuslasten asia. Kauhea myrsky ja epätoivo hiipii sydämeen ja Jeesus nukkuu. Silloin opetuslapset herättivät hänet ja sanoivat: Herra, pelasta meidät, me hukumme. Kuinka vaikea onkaan olla myrskyssä, mutta kuinka tarpeellista se itse kullekin meille on. Siksi uskallankin sanoa, että antaa tuulla vaan, nouskoo vaan rajuilmat, sillä siunattuja ovat sellaiset myrskyt, jotka saavat ihmiset huutamaan: Herra Jeesus, pelasta meidät. Tullessaan kutsutuksi Wittenbergin yliopiston teologian tohtoriksi, sai Luther viran puolesta ryhtyä tutkimaan mieltään polttavaa kysymystä. Yötä päivää vaivasin päätäni, kunnes oivalsin.
miten Jumalan vanhurskaus liittyy ajatukseen, että vanhurskas on elävä uskosta. Silloin minulle selvisi, että Jumalan vanhurskaus on se, jossa Jumala vanhurskauttaa meidät armosta ja pelkästä laupeudesta. Nyt tunsin kokonaan uudesti syntyneenä astuvani sisään paratiisin avoimista porteista. Koko Raamattu sai uuden arvon ja merkityksen. Ja jos Jumalan vanhurskaus oli aiemmin herättänyt minussa vihaa, tuli minulle siitä vastedes sanomattoman ihana ja rakastettava. Tämä Paavalin lause, vanhurskas on elävä uskosta, tuli minulle taivaan portiksi. Usko itsessänsä on turvautumista siihen, että Kristus on kantanut juuri minun syntini. Jokaisella ihmisellä omakohtaisesti näin, taikka voidaan sanoa turvautumista siihen, että Kristus on kantanut koko maailman synnit. Ja sitten kun itse on yksi näistä, keiden synnit on kannettu, niin voi olla aivan varma siitä, että myös omat synnit on kannettu. Tervetuloa tähän John Shelby Spongin luentoon. Mulla ei ole sitä aihetta, mutta mä uskoisin, että se koskee uskon puhdistusta, uutta uskon puhdistusta. Bishop Spong, you are very so welcome. Because we live on the other side of Charles Darwin, we understand that life is a process, life is evolving. There is no such thing as a perfect or finished creation. There was no perfect creation to be ruined, and no perfect man or woman to ruin it. Every living creature began its pilgrimage in history as a single cell in the midst of the sea. At some point, about 2 billion years ago, we emerged out of the sea and onto dry land. As late as 1 million years ago, a creature who finally had a dawning self-consciousness entered the living process. And that self-conscious creature was your ancestor and mine. In a real sense, the old story of God sending Jesus to rescue us from the fall becomes less and less believable. Have you ever thought about what that does to God? Why doesn't God just say, I forgive you for messing up my creation? What kind of God would it be who would say, I can't forgive you until you have offered a human sacrifice and made a blood offering? That seems to me to accuse God of divine child abuse. Tehtäviini kuuluu se, mikä nyt yleensä kirkkoherran tehtävänä on, eli minun pitäisi olla täällä Jumalan sanan opettaja. Seurakunnan paimenen tulee ennen muuta uskoa Jumalan sanaan, eihän hän siellä omia ajatuksia ja keksintöjä ja tämmöisiä sisällön tuottamisiaan saisi esittää, niin kuin nyt kirkko on täynnä näitä tämmöisiä neropatteja, jotka keksimänsä uskontoa julistavat ihmisille. Elämän mielekkyys syntyy siitä, että me uskomme, että Jumala on meidät luonut. Kun sitten syntilankeemus on turmellut elämämme, niin me tarvitsemme Kristuksen täydellistä uhria hänen sovitustyötään elävätäksemme Jumalalle. Ja kun olemme haluttomat ja hitaat uskomaan, niin meillä on opetettava Jumalan sanaa, ja meidät on pyhän kasteen kautta saatettava Kristuksen yhteyteen. Ja pyhä henki vaikuttaa näin meissä uskon, pelastavan uskon, joka vie taivaaseen. Mutta ei me voida typistää siis kristinuskoa vaan sillä tavalla, että me uskomme Jeesukseen niin kuin johonkin tommoseen uskonnon perustajaan ja jätämme tämän
maailman synnyn ja sitten tulevan tuomion ja iankaikkisuuden taivaan ja helvetin pois laskusta. Ei kyllä, kyllä siis on kysymys siitä, että me tunnustamme kaiken sen, minkä apostolitkin tunnustivat. Niin se on. Minä nimittäin en ottanut omaa raamattua, kun luulin, että kun oli sana sauna seurat, että minä... Joo, se on todella harhaan johtava tämä nimike. Me pyydämme, veljet, ette te heti menetä malttianne ja säikähdä, jos joku vedoten hengen ilmoitukseen tai muka meidän puheeseemme tai kirjeeseemme väittää, että Herran päivä on jo käsillä. Ennen tuota päivää näet tapahtuu uskosta luopuminen ja ilmaantuu itse laittomuus. Hänen vääryytensä pettää ne, jotka joutuvat kadotukseen, koska he eivät ole rakastaneet totuutta, joka olisi pelastanut heidät. Siksi Jumala lähettää rajun eksytyksen, jotta he uskoisivat valheeseen ja niin saavat tuonneensa kaikki ne, jotka eivät ole uskoneet totuuteen, vaan ovat valinneet vääryyden. Tämä toteutuu nyt just siinä, että jos amerikaanipiispa tulee piispan pantakaulassa selittämään Suomen kirkkokansalle, että tuota Kristuksen historiallinen ylösnousemus ajassa ja paikassa ei ole koskaan tapahtunut, niin tuota, mitään muuta se on kuin raju eksitys. Miksi Suomen kirkko kuttuu tämmöisiä ihmisiä sitten näihin kirkkopäiville, joiden tietää, että kokoontuu valtavasti ihmisiä? Ne saisi tulla julkisuuteen ne henkilöt. Olisi hyvin mukava nähdä, jotka sitä on tarvinneet ja on sen kutsuneet. Tämä uskohan ei ole, niin kuin, se on meillä tätä päivää. Niin. Mekään ei tiedä 10 vuoden päästä, että ollaanko. Tämä on elinikäinen kilvottelu. Eli se, joka on joskus ollut uskossa, niin se ei tarkoita, että se on vanhalla päivilläkin uskossa. Ja tämä luopumus, kun tulee näille kirkonmiehillekin, vaikka johtomiehiä ovatkin, niin eivät he kellekään tule kertoa, että he on luopunut Jumalasta. Herra, me kiitämme sinua pyhästä sanastasi ja valaise sinä niin sydämiämme sanallasi ja pyhällä hengelläsi. Tee myöskin täällä sinun armossasi vaeltaisimme ja valvoisimme odottaen sinun paluutasi. Anna Herra evankeliumin sanan päästä leviämään kaikkialle maailmaan ja anna sen kuulua myöskin tällä kotipaikkakunnallamme sillä tavoin, että mahdollisimman monet voisivat pelastua.